Sikaamme siis eteenpäin kohti tulevaisuutta, ojentaen veljen kättä tuontivajauksen aavan meren tuolle puolen. Pois virasta! Myrkkeen kielletty! Annet alun perin oli tarkoituksena järjestää tyttöjen jumppaesitys tänne 25-vuotis juhlatilaisuuden kunniaksi. Mut suunnitelmiin tuli muutos, eli niin kuin elämässä usein käy. Tosin ei nää Kerttulan kekkerit mitenkään mielettömän mahtavilta oo ainakaan toistaiseksi tuntunut. Kyllä mä itse olisin esimerkiksi ollut valmis puhumaan paljon pidempään. Saaks venit tosiaankin, niin he voitais pitää välillä pieni breikkiä. Menetkö ystävällisesti, hyvä kollega, omalle paikalles? Nyt vittura! Joku runkku taas roi. No så vet jag vet jag nog fortfarande Europlanering AB:s verkställande direktör. Hei, jos mä saisin pyytää jo pelkästään kuuntelijoiden puolesta, että tämä keskustelu käytäisiin suomeksi, kuten jo aikaisemmin sovittiin. Vain festeerä. Ei, ihan suomeksi, joo. Joo, no ei mulla ole mitään sitä vastaan. Mikäs mies te ootte? Vaikka mun vaaliteemaan liittyy ajatus, että okei, jos me puhutaan siitä, että ei ole mitään järkeä säilyttää Suomi kaksikielisenä maana, niin miksi... Jos minä otan ohjat käsin, se oli jaakin. Ihan hyvä yritys. Kyllä, täällä on ihan hyviä Mitä vittua nää golfpallot tekee mun kylmälaukussa? Missä ne bisset on? Eihän ne sinun oo hiippahousu, eikä ees meijä. Missä ne bisset on? Sellainen metakka ja mylvetä kuuluu tonne Tax-Free myymälä saakka, kun ois mullilauma vesonu vettä keskellä. Helkkari, kuligaani. Tämä meidän yhteinen illanvietto ja muistojen albumin sivujen selailu on edennyt siihen pisteeseen, että rakkaat ystävät ja koulutoverit, saa ne kehottaa, että kaikki kohottaa maljan meidän mahtavan luokkahengen ja iloisen jälleen tapaamisen kunniaksi. Eli kolminkertainen hip hip hurraa huuto viidennelle B:lle vai mitä? Hip hip hurraa! Hip hip hurraa! Ja vielä kolmannen kerran kaikki mukaan hip hip hurraa! Siis vittu te ootte tylsiä tyyppejä! Ime munaa iso pitkä ja ne markan mirritsiä nurkkapöydässä! Teille mä en antaisi edes isosta rahasta, mun puolesta voitte kaikki vetää hännyyn ja hävetkää! Joo, mut ei tollasta huudella vanhoille koulukavereille edes humalassa. Aika hävyttämäksi heittää te kyllä.